Jes, kantopalvelu. Tampere, urhoolliset kantomiehet ottavat askeleita. Ja siirrämme Ikean kaapistoa Tampereella. Antaa olla. Ei sieltä mitään sen kummempaa otettavaa ole. Antaa olla luukun auki, niin näkee, että on lastaus menossa. Toisaalta se on se... Niin, mutta mennään se, tarkoitan kuomu. Niin, mutta toisaalta se on se toinenkin. Ahtuu. No, antaa olla. Mulla on kossi. Sitten vaan urhoolliset kantoapinat tarttuvat aisoihin. Perse laskee ja nousee ja kanto alkoi. Adidakselta ei taida saada sponssirahaa tähän, mutta näillä mennään. Eli talonmiespalvelut@gmail.com, ottakaa yhteyttä, niin saavumme paikalle Tartsanin tapaan karjahdellen tarvittaessa ja hula neekerit lanteita heiluttaen. No niin, siirrymme kerrostamaan hissin työhön ja se on sitten matka jatkuu hississä. Se on moro.